Kevät on jo saapunut tänne Strasbourgiin. Hellettä on parhaimmillaan jopa 20 astetta. Kirsikat kukkivat parhaimmillaan. Kuumana on keskustelu käynyt myös Ukrainan kriisistä. Eurooppalainen oikeisto ja vasemmisto ottavat mittaa toisistaan viimeisiä kertoja tällä vaalikaudella. Kyse on 500 miljoonan eurooppalaisen hyvinvoinnista. Kevään vaaleissa on kysymys juuri tästä, millaista politiikkaa Euroopassa tullaan tekemään seuraavan 5 vuoden ajan. Naisten tasa-arvoa koskevassa mietinnöstä ei valitettavasti päästy nytkään sopuun. Oikeistoryhmät vesittivät maltillisen yrityksen parantaa naisten asemaa. Ukrainan kohdalla EU:lla on peiliin katsomisen paikka. Ei ole yhdentekevää, millaista idän politiikkaa Eurooppa harjoittaa. EU:n on löydettävä parempi keskusteluyhteys Venäjän kanssa. Keskustelua herätti myös EU:n arktinen politiikka tai pikemminkin sen puuttuminen. On surkuhupaisaa, ettei EU:lla ole minkäänlaista strategiaa arktisen alueen luonnonvarojen hyödyntämiseksi. Kyse on maailman suurimmista, vielä käyttämättömistä öljy- ja kaasuvarannoista. Suomessa on energiatehokkuuteen ja uusiutuviin energialähteisiin liittyvää osaamista, jota muualla maailmassa ei ole. Arktinen alue kutsuu. Myöhästyimmekö me jo junasta? Parlamentti äänesti myös sähköisen laskutuksen lisäämisestä julkisissa hankinnoissa. Toivotaan, että muut jäsenmaat innostuvat ottamaan oppia Suomesta ja sen hyvistä käytänteistä julkisissa hankinnoissa ja laskutuksessa. Kuluttaja-asioissa tapetilla oli muun muassa räätälöityjen matkapalvelujen kuluttajasuojan parantaminen. Parlamentti tiukensi myös EU-sääntöjä rahanpesun kitkemiseksi. Jatkossa yritysten todellisten omistajien tiedot pitää olla julkisesti näkyvillä. Rötösherroja yritetään saada kiinni myös siis täällä Euroopassa, eikä vain kotisuomessa. Tämä tällä kertaa. Mitro Repo, Strasbourg.